Nyt alkaa X-Criminals. Ohjelman tarjoaa Kristityt yhdessä ry. Tervetuloa jälleen kuuntelemaan X-Criminals-ohjelmaa. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja mä olen Ali Niemelä. Niin kuin aina. Aina. Ja meillä on vieraana täällä Koruseppä Miki Rahikainen Helsingistä. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mukava tulla tänne. Tai siis sä nyt ainakin asut Helsingissä, sulla on vissi joku korupaja täällä, mutta... Mites mistä sä kotosi oot? Mikkelistä, Etelä-Savosta. Savolainen? Juu, Etelä-Savolainen. Eksy tänne. Taas tää vanha juttu, että kun savolainen avaa suun, niin vastuun siirtyy kuulijalle. Juuri näin. Mä asun jo jonkun aikaa Etelä-Savossa Pieksämäellä siinä Naarajärvellä. Tuli 6 vuotta vietettyä traktorimiehenä. Minkä nyt kaikki varmasti jo tietää muutenkin, mutta lisättäköön nyt sähän se vielä. No, mikäs mies te oikein olette? No, mä oon tämmönen 50 vuotta täyttänyt nuori mies ja hei, sä oot kyllä, niin. Sä oot ollut pitkään varmaan uskossa. 24 vuotta. Meinaan se niin. Näkyy naamasta, kato, kun ei millään osuus 50-vuotiaaksi. Ei niin. Kiitos, no, kiitos. Ei, sä oot ihan 60-vuotiaan näköinen. Iloinen sydän, kaunista ja kasvot. Mulla on aika rehellisiä kavereita, että täytin 40, kaveri sanoi Facebookissa, että ei usko, että täytit 40, näytit ihan 50. Niin. Älä, okei. Okay. Ei oikeasti, sä oot tuommoinen 40-vuotiaan näköinen, hyvin. Okei. Okay. Se vaan kun ei vedä keittoa ja röökiä, niin se näkyy. Joo, en ole röökiä koskaan edes maistanutkaan. Oho, siinä no kannattaa vähän kokeilla. Rekostaustaa sitten. Kyllä, kyllä. Mentäisikö me heti uskoa asioihin? Mennään vaan. Kato, kun me ajateltiin, että sä virvottaisit kuulijoita. No niin joo. Ja sulla on kuulemma hurja tarina. No joo, se nyt ei. Sanotaan, että oma tarina. Niin. Kaikki no niin. Special tarina. Että sen verran taustaa, että eli normaalissa kodissa. Isä oli alkoholisti, hyvin normaalia se on tänä päivänä. Ja äiti teki 2 työtä. Joo. No niin. Ja harrastelin 25-vuotiaana. Treenasin kovasti ja kavereita oli ja olin ravintolassa töissä siihen aikaan ja elämä oli niinku mallillaan. Ei puuttunut niinku mitään. Ja aina uskonut niinku Jumalaa ja iltarukoustakin joskus rukoilin ja näin, mutta ei mulla ollut semmoista niinku suurta suhdetta ollut hänen kanssaan tai syvempää suhdetta. Ja erään kerran... Täytyy sanoa tähän taustalle vielä se, että en ole käyttänyt päihteitä. Alkoholia käytin varmaan 4 kertaa vuodessa. Mm. Tupakkaan en maistanut enkä huumeita. Ja eli harvinainen vieras meillä. Niin, joo, tällainen, mikä on pumpulissa kasvanut siinä mielessä. Eikä mitään mielenalueen ongelmia ollut myöskään, mutta... No vähän on täytynyt olla, kun kerran tulit tänne suosittamaan. No joo, kyllä, kyllä, vähän on. Jotain vikaa täytyy olla. Niin. Ja eräänä päivänä ajoin autolla, kun ajoin autolla, niin Jumala puhui mun sydämelle. Älä. Joo. Ja se oli yhtä todellinen, kun me nyt tässä keskustellaan, että sä epäile, puhuis mä vai en. Mitä hän sanoi? No hän sanoi, että jos tänään kuolisit, et pääsi taivaaseen. Kuuliko sä, Ali? Tämä on kuulijoille. Oho. Ja mun tausta oli erittäin hyvä. Siis sillä lailla mun näkökulma ja yhteiskunnan näkökulman mukaan niin hyvä. Hmm. Eli ei ollut mitään rikoksia, rötöksiä, ehkä joku ylinopeussakku ja parkkisakku. No, mutta ei ollut mitään ahdistuksen aikaa tai mitään. Ei mitään. Mulla oli niinku huippuelämä ja ei mitään. Mutta Jumala pysäytti. En mä tänäkään päivänä tiedä miksi. Mutta äiti oli tietysti uskossa ja... Rukoili. No, mä kysyin myöhemmin äidiltä, että rukoilit sä niin lapsies puolesta, mulla on sisko ja veli. Mm-hmm. Sanoin, että ei hän rukoillut, että hänellä oli semmoinen varmuus, että me tullaan uskoissa. Mitenköhän isovanhemmat, kun sieltä yleensä niin, heilattaa. Niin, voi sielläkin taustaa olla, mutta mennään tähän autolla ajamiseen. Niin. Mä ajoin siinä autolla ja... Jumala sanoi mulle, että jos tänään kuolisit, et pääsi taivaaseen. Ja sillä 100 sekunnilla mä tietämällä tiesin, että tämä on totta. Niin. Mä en alkanut kinamaan siinä
kun Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä. Mm. Ja nyt puhuu totuus mun sydämelle. Ja se oli niin konkreettia, että siinä ei niinku tarvinnut todellakaan miettiä, että kuuleeko meitä ääniä vai kuvitteleeko mä. Tuleeko tämä? Ei, se oli yhtä todellista, kun me ollaan tässä. Ja siitä alkoi prosessi. Mä menin kotiin ja joidenkin hetkien päästä, multa otettiin niin se hyvä olo pois. Kun sulla ei ole pääsärkyä, niin sulla ei ole pääsärkyä, ei ole ahdistusta, niin ei ole ahdistusta. Ja kaikki on hyvin laskut on maksettu, jos on muuta, niin ei huole häivää. Mutta sisimpää tuli valtava ahdistus. Ja mä mietin, että mistä tämä nyt johtuu. Ja totta kai sitä alkaa etsiä sitä syytä, ulkoisia syytä. Ja rahaa on, käytiin etelässä ja oli kaikki nämä hyvät jutut. Ja ahdistui entistä enemmän, koska mä en löytänyt sitä syytä. Mm. Ja sitten mä aloin tekemään enemmän sellaista, mitä koskaan aikaisemmin en ollut tehnyt. Eli aloin hapuille ylöspäin rukoilemaan. Niin. Et se oli sellainen niinku oikea, niinku todellinen avun huuto ylöspäin. Ja siinä hetkessä mä huomasin, että rauha laskeutuu sydämeen. Mä olet, ei vitsi, että tämähän alkaa toimimaan. Mutta seuraava aamu, kun oli, niin mulla oli jälleen sama ahdistus. Ja vuoden kesti tämä ralli. Mä mietin elämätarkoitusta ja mistä tämä johtuu ja miksi me ollaan täällä ja näin. Mm. Vuoden kuluttua mä muistin, että mulla on pieni raamattu siellä varastossa. Koskaan en ollut aukassut sitä. Juoksin hakemaan sen ja juoksin takaisin siihen sohville, kun yöllä tein hommia, niin päivällä olisit siinä kotona, niin aukasin sen raamatun, niin aloin hillittömästi itkeä. Ja myöhemmin mä tietysti ymmärsin, että Jumalan läsnäolo tuli siihen, murti mut. Mm. Ja mä katsoin itteni, siinä oli isot ikkunat, peilit siinä seinällä ja vielä oli semmoinen kovuus kuitenkin, että miksi mä murrun ja poraan tässä, että mullahan on kaikki hyvin. Mm. Yritin vakuutella itse. Mm. Ja siinä hetkessä mä ajattelin, että tämä on mun elämä, nyt täytyy päättää. Et se tilanne oli mun sisäisessä maailmassa sellainen, kun sä tiput tuonne järven jäihin tai tuonne, niin sä huudat apua. Et sä mieti mainetta, et sä mieti niinku lompakkoa tai mitä tahansa muuta, että mitä sä menetät, vaan sä huudat apua niinku koko sydämestä ja että joku auttaisi sua. Mm. Ja mä olin siinä tilanteessa sisäisesti, että mulla oli ulkoisesti kaikki hyvin ja ei mitään puuttunut, mutta multa puuttu se todellinen suhde Jumalan kanssa. Mm. Ja mä menin lattialle, laitoin raamattu siihen olohuoneen pöydälle ja sanoin Jumalalle, ajattelin, että Jumala auta mua, mutta se tuli koko sydämestä. Mm. Ja kahden päivän kuluttua mä olin silloin se tyttöystävä kanssa kävelyllä ja Jumala puhui mulle uudestaan. En miettinyt sitä kaksi päivää aikaisemmin olevaa hetkeä ollenkaan. Ja mun sisimpää oli tullut tänne yksi sana. Ja se sana nousi mun mieleen ja mä oivallisin, että vau, mä oon tullut uskoon, että ei tää ole totta. Ja valtava ilo tuli. Mm. Ja se sana oli Jeesus. No niin. Yksi sana. Joo, pyhä henki. Alkoi opettaa ja nosti sen sanaa. Ja sitten mä soitin äitille, että miten tämä Jeesus juttu oikein menee. Että hän selitti tämän ristin sanoman. Mm. Ja te olette kuitenkin kysynyt multa kohta, että mikä mun lempiraamatulause on. Niin tuo psalmi 50, onko se 15? Joo. Jumalan puhelinnumero. Joo, mä luen sen ääneen, koska tämä liittyy tosi hyvin siihen, tähän mun juttuun. Huuda minua avuksesi ahdistuksen päivänä. Joskin käännyksessä hädänpäin. Mm. Joo. Minä vapautan sinut ja sinä olet kunnioittava minua. Niin, kun monet sanoo, että tämä uskoa tulo on vaikea ja sun pitää niinku tehdä jotain tai rukoilla jotain määrättyä, joku määrätty lause, niin mä ymmärsin silloin siinä, että Jumalalle riitti se mun vilpitön kääntyminen. Nimenomaan. Että mä huusin avuksesi. Mm. Et sä tarvi hienoja lauseita, kun sä tiput jäihin. Vaan sä huudat avuksesi jotakin. Ja tämä oli sellainen, mikä niinku riitti Jumalalle, se sydämestä kääntyminen. Huuda minua avuksesi. Niin siinä ei tarvii, syntyisen rukoukset ja nämä kaikki on ihan ok jossakin tilanteessa. En mä niitä missään, mutta se tekee helpoksen, että
sä kuuntelija, kuka kuuntelet siellä tällä hetkellä, niin Jumala odottaa, että sä oot vilpitön. No. Ja että sä käännyt koko sydämestäsi. Mutta sun täytyy olla myös rohkea, että sä huudat, koska se maksaa jotakin. Mm. Ja näin. Ja mitä se maksaa sulle? No tuo oli ehkä väärin sanottu, että se maksaa jotakin. Joo, se maksaa sen, että... Nisujyvä kuoli, joo. Meni maahan ja sanotaanko, kuoli. Mä en ole menettänyt ystäviä. Mä en ole oikeastaan menettänyt mitään muuta kuin sen ahdistuksen ja näin, että mä oon saanut enemmänkin tilalle. Okei. Okay. Niin, joo. Niin, mutta, maksaa toisinpäin, että niin, maksoikin Jeesukselle sitten se. Niin. Mutta sitten tämä tarina menee silleen vielä, että seuraavana aamuna, kun mä heräsin, mä en ollut koskaan kokenut tästä maailmasta niin hyvää oloa. Niin. Joo. Että se rauha, mikä oli tullut mun elämään mutta sydämeen. Oletko koskaan ottanut XO-konjakkia? On konjakkia maistanut, mutta en varmaan XO, niin paljon. Ehkä en voi verrata sitten siihen konjakkiin. Mm. Hyvä. Joo. Just niin. Mutta sitten seuraava aamu tuli ja oli heräilemässä, niin mulla oli edelleenkin se rauha. Niin, että ei ollut poistunut yön aikana. Ei. Mä olin panikissa, että se poistui. Niin, niin. Ja kahden viikon kuluttua mun silloinen tyttöystävä tuli seisoo mun eteen ja sanoi, että oot sä löytänyt jonkun toisen naisen, että oot sä rakastunut johonkin. Niin. Kun se näki sen muutoksen mussa, niin mä sanoin, että en oo, että... Ja kerroin, mitä on tapahtunut. Sanoin, että hän haluaa tätä samaa. No me tiet erosi sitten kuitenkin jossakin vaiheessa, mutta mulla alkoi siitä aivan erilainen elämä. No niin. Joo, joo. Ja sen jälkeen on tapahtunut sitten vaikka mitä. Missä päin sä asuit silloin? Mikkelissä. Löysitkö mitä hengenyhteisöä? Rukouspiiriä, seurakuntaa? Joo, naapuri pyysi vapaa kirkkoa ja vapaakirkkoon ei vangit yleensä pääse. No vapaarikollisia sanoo. Mm. Joo. Sinne meni ja meillä tuli sitten ero tyttöystävän kanssa, niin mulla oli aika ahdistava olo sen johdosta, että ihmisiä olla, että kuitenkin tuli ahdistus. Se oli hyvä, kun mä menin sinne seurakuntaan sitten. Siellä oli vanhoja mummoja ja pappoja. Mä istuin siihen eka kertaa siihen penkkiin ja yksi nainen istui siinä mun edessä. Tämä liittyy tähän juttuun. Ja se pastori, ne alkoi soittaa sitten sitä musiikkia siellä taustalla ja loppumusiikkia. Ja mä ajattelin, että pitää lähteä tästä kotiin nyt tästä, että mä en viitin jäädä. Sitten sanoin, että hei, että tänne eteen voi tulla rukoiltavaksi. Sitten me rukoillaan ihmisten puolesta. Mm. Tervetuloa. Niin mä olin kahden vaiheella, että pitäisikö lähteä tuonne eteen tai ulos, mutta mä epäkohtelen, että se lähtee. Tämä on kuitenkin tämä tilaisuus vielä kesken. Mm. Niin sen... Nainen kääntyi siinä edessä, vanhempi rouva kääntyi mun puoleen ja sanoi tälle, että mene tuonne eteen. Ja mä tiesin, että Jumala puhuu silleen. Se kertoi jälkikäteen, että joo, tämä herra puhuu hänelle, että sano tuolle pojalle, että mene eteen. Mä menin sinne eteen rukoiltavaksi, niin se kaikki, se taakka ja ahdistus lähti. No niin, se jäi sinne alttarin. Se jäi sinne ja ehkä niitä kipuja kuitenkin käytiin, että ihminen tarvitsee semmoisen prosessin. Niin, prosessi. Ja käydään varmaan niin, vieläkin osittain. Joo, niin. Kyllä, että... Tulee, mutta se helpotti ainakin siinä hetkessä. Niitä ei montaa niin kuin täydellistä uskovaa mun lisäksi ole silleen, kyllä niin kuin kerralla parantunut kaikki. Toi on ollut mahtava todistus sulle, kyllä. Rauha nimenomaan. Joo. Se rauha laskeutui, mutta sitten sen jälkeen Jumala otti käyttöönsä ja siitä on tapahtunut vaikka mitä. Että... Susta tuli Jumalan työtoveri. Joo, sitten mä olin loppujen lopuksi takarivistä kaveri kanssa noustiin, herra nosti sinne eturiviin ja sitten alkoi tapahtua kaikkea. Joo. Että Jumala antoi vähän tehtävää ja sitä on ollut täällä ja Mikkelissä. Ja, onko vieläkin? On, joo, kyllä. Ja sillä lailla vieläkin, mikä kuuluisi niin kuin kaikkien meidän uskovien elämää, että meidän pitäisi alkaa heittele niitä pelastusrenkaita. Mm. Eikä niin kuin kaveri sanoi, että kun me tullaan uskoon, että ei me silleen mennä johonkin paattiin, hienoa laivaa, ja siellä on hierovat istuimet ja nautiskellaan, vaan meidän pitää heitellä niitä pelastusrenkaita. Joo, me just muutettiin tuossa viikko sitten ja vaimon kanssa vähän isompaa asuntoa, edelleen oli niin pieni, niin siinä on meillä naapurit kummallakin puolella, ja mä oon hyvin päässyt juttuilla päästä toisen kanssa, mutta ei ole vielä ei ole silleen, että jää on murrettu, mutta ei ole päästy vielä niin kuin pintaan syvemmälle. Suloista ja suolalla. Niin, mutta mä pikkuhiljaa sitten rupean tyrkyttää sitä
kiviä ja luita kirjaa, ja missä kerrotaan, että dinosaurukset eli samaan aikaan ihmisten kanssa ja tämmöistä kevyttä. Minkälaisia tehtäviä sä sait herralta heti alkuun? Muistatko niitä aikoja? Muistan. Mä oon kirjoittanut vähän ylöskin niitä kaikkia. Hei, mulla ei... Minäs vuonna sä niin tapahtui tämä herääminen? 96-97 tuli. Joo, mutta siitä on saadaan jo aikaa. Joo. Mutta jotain, minkälaiset oli ekat tehtävät? No se oli, että me mentiin nuorten iltaan ja sitten pikkuhiljalleen Jumala alkoi... Pyydettiin todistamaan, mä en uskaltanut mennä, mutta sitten seuraava kerran, kun pyydettiin, niin mä menin ja sitten mä olin kohta juontamassa siellä rukoilemassa ja nuorten illassa puhumassa. Ja sitten alkoi sellaisia pieniä ihmeitä tapahtumaan, että Jumala alkoi puhumaan mulle kerrankin, kun ajoi töistä yöllä 3 aikaa, niin Herra puhui. Se oli yksi semmoinen tosi voimakas kokemus, kun kuulin Jumala puhuvan. Sanoi, että aja tuonne Saimaan rannalle, että mene sinne. Mä sanoin, että ei siellä ole ketään 3 aikaa yöllä, että ei siellä ennenkään ollut. Kun mä kävin välillä töiden jälkeen, että 3 aikaa yöllä katsoi, oli myrskyä. Joo. Ja näin, ja vähän vilottelemassa siellä. Niin mä päätin ajaa sinne, niin mä hämmästyin, että siellä oli 4 ihmistä. Ne oli 4 narkkaria, ja 2 mies ja nainen juosi mun autolle itkien. Sanoin, että Miki, me ollaan kuultu, että sä oot tullut uskoon, koska mä olin pokehommia tein Mikkelissä, niin kuitenkin oli aika tunnettu, että auto meitä. Ja Jumala näki nämä ihmiset. Mä olin aivan hämmästynyt ja tänä päivänä ne on uskossa ja ne on vapautunut huumeen. Halleluja. Että tällaisia niin kuin tapahtui sitten tuolla. Miten sä koit, kun sä teit pokehommia, niin oliko sun koskaan ristiriitaa siinä maailmassa sen uskon kanssa? Ei ollut. Mä sanoin Jumalalle, että pitäisikö mun lopettaa näitä hommat, niin Herra sanoi, että eikö sä jatkat. Sitten alkoi ihmisiä tulla mulle juttelemaan, ne purki sydäntää ja niitä tuli uskoa. Ja mä yölläkin vein niitä vapaaseurakuntaa. Tulisi koskaan Matti Nykänen ravintolaan? Ei tullut. Se oli kato tuolla Jyväskylässä. Mä kuulin tämmöisen jutun, että se oli ollut niin kännis, että portsa ei mennyt päästä sen sisään. Niin Nykänen oli sanonut sille portsaille, että sovitaanko kuule niin, että sinä oot vahtimestari ja minä oon maailmanmestari. Mutta ei sitten Matistakaan tiedä, että me ei kenellekään voida antaa kadotus. Ei voi. Hänhän oli uskossa ainakin. Niin hän oli tehnyt ratkaisun ainakin. Kyllä, tehnyt. Joo. No. Sillä... Sun tunnustus sydämme usko. Älkää me kenellekään halveksiko. Mutta oli se Nykäisestä, kun taas jauhetaan, niin ikuinen puheenaihe, niin oman linjan mies sillä tavalla, kun Seiskasta luin silloin, musta miten sattui, niin kun hän sai sen diabetes-diagnoosi. Ja sitten oli kielletty niin alkoholin juominen. Ja sanoi siinä Seiskassa, että juon jos janottaa ja kaikkea myös syön paitsi kalkkarokäärmettä. Okei. Mennään semmoiseen henkilökohtaiseen aiheeseen. Sä oot tullut uskoon, niin kaikkihan sitten melkein alkaa rukoilla, että Herra anna minulle puoliso. Miten sulle siihen vasta? Ja puhun Mikkiin. Joo, no mulla meni aika monta vuotta, että en tiedä mistä se johtui, mutta sitten muutin tänne Etelä-Suomeen niin, ja työpaikalta sitten löysin, tuli tummatukkainen nainen ja tänä päivänä ollaan... Jalat meni alta. No joo, kyllä. Ja, Raamattu pysyi pöysään ja pöydän kuitenkin. Joo. Mä tein niitä ohjaajahommia siihen aikaan. Se aina kierti sen kopin, kun se, mä aina tuijotin sitä niin paljon kuulemma. Se piti ulkokautta mennä aina siihen omaan toimistoon. Okei. Okay. Joo. Joo, ja 4 vuotta ollaan nyt oltu naimissa ja Petralla on sitten 18-vuotias tyttö. Ja, joo. No niin. Sellaista. Ja sitten Kaivo Espoo ry:tä vedän tuolla, on toiminnanjohtajana tuolla Espoossa. Onko se Furuheini sitten sulle tuttu? On, joo. Ne oli tuossa meidän tiloissa, mutta ne löytyi nyt siitä samasta pihapiiristä omat tilat, niin ne pystyy pitämään yötä päivänä. Kun mä taisin käydä siellä Kaivolaskossa puhumassakin. Joo, sä kävit siinä vanhassa tilassa. Okei, mä olin purettu, joka on nyt purettu. Joo, nyt meillä on siinä naapurissa. Onko se Matinkylässä vai missä se oli siellä? Matinkylässä, joo. Meillä on siinä naapurissa, toisessa talossa on nyt uudet tilat. Mehän pidettiin silloin se yksi. Joo, kyllä. Joo, Kirsi ja minä ja semmoista. Niin on, sellaista, joo. Se oli hyvä tilaisuus. Joo. Niin, täällä sanotaan, että kuinka suloistavat niiden jalat, jotka hyvää sanamaa julistavat. Mm-hmm. Ja kuinka kukaan voi julistaa, ellei ketään lähetetä. Mulla oli uusi tieto tämä, kun meillä oli tuossa tuo yksi islamisti, maltillinen tosin, niin vieraana. Niin islamissa niin on käännyttäminen on kielletty, tiesitkö? En. Mä oon miettinyt kanssa, kun ei niitä näy tuolla, että ne kylttiäkaan, tai meuhkaahan ne noista
Amerikalle kuolemaan, noita lippuja poltellaan, mutta niin kuin uskontoon ei saa käännyttää. Mm. Saa kehottaa kutsua, mutta ei saa käännyttää. Mm. No onneksi. Niin. Nyt pääsi vielä puuttuskin. Niin ajattelin, että olisi joku radio, radio Bin Faisal tai joku. Kyllä. No. Oletko tavannut tuota, näitä muslimeja, jotka on kääntynyt kristityksi? No en ole mitenkään niin hirveästi tavannut, että ei tule mieleen mitään sellaisia niin kuin erityisiä kohtaamisia. Että mulla tulee niin kuin arkena tulee kohdattua ihan tuolla kadun tallaan ja nytkin tuo auton vaihelaatikko hajosi, niin mä kiittelin herraa, että hieno homma, 2 kuukautta julkisella politollinen Sörnäessä, siellä saa todistaa ihmisille ja rukoilla, että niitä tuli milloin mitäkin. Metrolla kun meni. Metrolla painelin menemään ja tuota, se oli kivaa aikaa. Ja... No mennään tuota, tässä nyt yllättäen sitten, onko sulla mitään hengellistä musiikkitoivetta? No mennään ei, tauolle. Joo, ei tässä nyt tule tällä hetkellä mieleen mitään. No mitään... äänimies katsoo jotain, vaikka joo, Elvistä tai jotain. Niin... Jatketaan sitten tauon jälkeen. Joo hyvä. X-Criminals. Näin on musiikit kuunnellut. Tervetuloa takaisin X-Criminals-ohjelmaan. Toinen jakso. Minun nimeni on Lauri Johansson. Ja mä oon Alli Niemelä. Meillä on täällä Miki Rahikainen. Oliko se niin, että hopea, kulta vai mikä seppä sä oot? No, sanotaan, että koruseppä. En ole käynyt... Koruseppä? Joo. Mä en ole kultaseppäkoulua käynyt, että olen itse oppinut tämän alan, mutta sanotaan, että kultaseppän perustaidot on aika hyvin hallinnassa, no, että on oma korusarja, korumallistojanteen korjaus- ja tilaustöitä tällä hetkellä ammatikseni. Puhuit tuossa, että leipä on tiukassa, että kovasti saa painaa hommia, pitkiä päiviä. Ja... Joo, on tämä kilpailtu ala ja sitten tietysti mulla on vasta 3. vuosi ammatikseni menossa, niin. Saa sitten asiakaskunnan kasvomaan, niin se tarvii töitä ja vähän aikaakin. Kyllä. Mites sä oot tietysti rukoillut tämän ammatin puolesta, että kehottiko herra sua niin kuin siirtymään tähän työhön? No tämä oikeastaan lähti tälle lyhykäisyydessä, silloin mun hengellinen äiti seinällä oli sen pieni enkeli koriste, niin mä ajattelin, että mä haluan tehdä savesta tämmöiset isot siivet. Sitten tuli semmoinen 1,5 metriä isot siivet savesta olohuoneen lattialla ja sitten aloin tekemään keramiikkaa, syntyi patsaita ja vateja ja semmoisia peiliraameja tein keramiikasta ja sitten aloin tekemään keramiikasta kaikkein pienempiä ja sitten yhdeltä vanhalta korusepältä ostin kultaseppän välineitä ja en mä tiennyt miten niillä tehdään ja sitten YouTubessa kattelin vähän videoita tuntitolkulla itse asiassa ja siitä se lähti, mutta kyllä mä muistan, kun mä muutin 2004 Espooseen, niin ajattelin, että mikä on semmoinen tuote, millä voisi tehdä rahaa. Siihen aikaan tein vahtimestari ja vartija hommia, niin sitten jo tein jo niitä keramiikkajuttuja, mutta siitä se niinku pikkuhiljaa lähti. Ja nyt on tämä vissiin 3. paja tällä hetkellä. Mulla oli entinen paja siinä Kaivo Espoo tiloissa, niin se meni purkuuhan alle, joutui se kaivopaikka, ostari. Niin sitten mä rukoilin Jumalalta, että Jumala anna mulle uusi tila, valosa tila, että mä haluan valosan tila. Sitten mä mietin jälkikäteen sinä, että mitä mä hoitan valosa tilaa, että se on varmaan jossa punkkeri, kellarissa varmasti. Mm. Niin yksi pastori soitti tuosta Mäkeläkadulta ja sanoi, että seurakunnan pastori, että Mikki, että voisiko teidän kaivo siirtyä tänne, että täällä voisitte tulla tähän vuokralle ja sulle pajatila. Mä oon, että kaivo ei halua tulla sinne, että me halutaan jäädä Matinkylään. Mm. Yhdistystoiminta haluaa olla siellä, että kukaan ei halunnut Helsinkiin, mutta mä kiinnostaa se paja, että mä oon rukoillut valosaa tilaa. No tää on valosa tila, tässä on 5 metriä ikkunaa yhteen suuntaan ja 3 metriä toiseen ja hänellä on sellainen fiilis ollut, että tätä ei saa kenellekään antaa, niin hän oli kävelyllä tuossa, niin sanoi, herra puhui, että soita Mikille. No niin. Ja mä kysyin, on se sitten Jumalasta. Joo, niin sillä lailla se on Jumalasta. Kyllä se joo. On ihan hieno asia. Mites kerro vähän lisää rukousvastauksia, kun nyt no noin hienon sait, niin... Rukousvastaus. Miten se naishomma meni? Mä haluan sanoa, ehkä yksi elämäni parhain rukousvastaus oli, että mä olin pieni poika ja isä kärsi sitä alkoholismista. Niin. Mä aina rakastin omaa isääni ja vieläkin herkistää, kun puhun omasta isästäni. Mulle oli opettu aina, että kunnioita isäsi ja äitiäsi. Mä kunnioitin mun isää, mutta mä osasin erottaa sen alkoholismin. Mä muistan pienenä, kun mä rukoilin peiton alla, että anna iskän tulla uskoon. Jumala laittoi mulle ja
hän oli ennen kuolemaansani tullut uskoa, että Jumala mulle kertoi äidin kautta, kun me äidin kautta mietittiin sitä, että missäkään se iskä on, että siinä kävi vähän ikävästi siinä hänen jutussaan, niin että onko hän nyt sitten helvetissä vai taivaassa, ja kaikkia näitä juttuja käytiin välillä Niilo Ylivainion kokouksessa pikkupaikana, ja äiti vei sinne, ja iskäkin oli mukana, ja heitti röökit jonkun aidan yli, ja että nyt hän rupeaa uskoa. Kaikki käytiin läpi, että mikä olisi niinku mulle ollut semmoinen merkki, että hän on niinku uskossa kuollut. Mutta ne ei vakuuttanut. Sitten eräänä kertana niin meni äitin luokse, niin taas juteltiin siinä, että mitenkään se meidän iskän kohtalo. Niin äiti sanoi, että hän ei ole tätä muistanut, mutta kerran yksi luterilainen työntekijä tuli meille kotiin, ja isäs oli rukoillut, polvilleen mennyt, ja sekin oli kuitenkin semmoinen karski mies, että ei niinku huvikseen pokkuroinut kenenkään edessä ja näin. Hän polvistui selipäin siinä ja rukoili sen syntisen rukoukseen ja sanoi, että Jeesus, tuu mun elämään ja anna mun syntini anteeksi. Niin siinä hetkessä mä sain vastauksen. Yksi elämäni tärkeimmistä vastauksista oli se, että mä tietämällä tiesin. Jumala voima meni mun kropan läpi ja tietämällä tiesin, että mun isä elää ja on taivaassa. Joo, se on tärkeä asia, että kannattaa rukoilla, ja haluan rohkaista niitäkin, jotka rukoilee omien lapsien ja sukulaisten puolesta, että ei ne hukkaa mene, että jatka rukousta ja kiitä, että näin tulee tapahtumaan. Jumala on se uskovan niin kuin todellinen lähetyskenttähän lähiomaiset ja oma piiri. Kyllä. Aamullahan se alkaa siinä, kun se silmät on ja siunaa lapset ja vanhemmat ja pelastaa heidät. Juuri näin. Magissa on pusu joka aamu ja ilta. Niin, mutta entäs se rukous? No kyllä sekin, sitäkin harrastetaan. Kumpi tulee ekaksi? Ja hyvä. Uskon, että aika lähellä on molemmat siinä. Minuutin sisällä, eikö ole? Kyllä. No hieno homma, että Herra on antanut sulle ammatin. Sä aloit, tietysti täytyy sullakin, jos sulle vartijan ja pokehommia, niin niitä ihan kaikkea enää. Ja uskottavuuskin menee, jos siellä tosi vanhana siellä seisoo. Kaikella oli oma aikansa. Mä muistan, kun tää on oikeastaan semmoinen aika ihmeellinen juttu. Mä tulin silloin, otin lopputilit niistä portsarihommista Mikkelissä, ja sitten Herra sanoi, että muuta tänne. Sekin oma prosessi. Siinäkin tapahtui hienoja ihmeellisiä asioita, että mä viitin tulla edes tänne. Sitten mä olin työttömänä täällä ollut Espoossa jo jonkun aikaa, ja mulla loppu rahat. Ja mä ajattelin, että mulla alkaa joku katsoa taas joku tämmöinen hengellinen työ. Alkoi loppua rahat, ja mä ajattelin, että eihän mä mihinkään normaalihommiin lähde. Että musta oli vähän niin kuin pakko miettiä, niin mä näin, mun silmiin eteen tuli näky. Se oli varmaan ainut kerta, kun nähnyt jonkun näyn. Selkeä visio tuli. Tuo muuri tuli, eli pato. Pato tuli, ja mä olin sen padon alajuoksulla, ja mä tiesin, että siellä padon yläjuoksulla siellä on kaksi vesimassaa, ja mulle tuli tietoisuus, että tulee kaksi työpaikkaa. Ja kohta mulla oli vartijahomma ja vahtimestarihomma. Ja enkä mä niinku ettimällä ettinyt, ne vaan niinku sille järjestettiin, mutta se oli yksi sellainen, että Jumala niinku järjesti senkin asiaa. Ja sitten kun mä olin siellä vartijahommissa, niin mä ajattelin, että vitsi mitä hommaa, mä olin siellä toimistossa tuossa Lassilassa, istui toimistossa, tämmöinen koppi oli, ja sitten siinä tein vähän sosiaalihommaa ja tälle puoliksi, ja mä ajattelin, että tämä on ihmeen homma. Samana päivänä tuli se paikan yksi johtaja tuli käymään mulla, alettiin juttele hengellisiä asioita, mä rukoilin hänen puolestaan, ja se tuli uskoa. Mä niin kuin Herra, että no ei tämä ihan turha juttu ollutkaan. Tapahtuiko tämä ihan alussa vai? Tämä tapahtui silloin, kun mä muutin Mikkelistä. Kauan se kertoo, että töissä sinne? No mä en muista, olisiko ollut vuoden verran. Kuitenkin hyvin alussa ja oli niin kuin katkera Herralle, että miksi mun täällä pitää olla muitakin. Niin Jumala näytti, niin kuin, että et sä turhaa yhden ihmisen takia. Sitten mä kiersin ne kaikki vartiointipisteet ja kaikissa kerroin Herrasta. Tälleen niin kuin rennon letkesti omasta mielestäni. Ja näin. Sitten mä jouduin puhutteluun, tämän vartioliikkeen kahden pomon puhutteluun ihan viime metreillä. Sanoin, että olet puhunut täällä näitä hengellisiä asioita. Mä ajattelin, että niin olen, myönnän. Ja se, olet puhunut vuosien aikana kaikissa näissä pisteissä. Kaikki oli kontrolloitu. Mä sanoin, että saanko esittää yhden kysymyksen? Miksi tulette sanomaan minulle vasta nyt tässä vaiheessa, että olisitte voinut tulla sanoa aikaisemmin, että ei saa puhua? Niin, totta. Mutta siinä oli Jumala suunnitella, että mun piti käydä kaikki nämä rastit läpi ja puhua näitä asioita. Ja sitten Jumala siirti mut uusi hommi. Niin hieno homma. Otetaan tähän Raamatun paikka.
Johannes 3 ja täällä näin, 34. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja. Mm. Eikö? Kyllä. Tässä oli heti kuulijoille ja tämä hieno homma. Ja lähetyskenttä, vartiointiliike. Niin toi, toi esimerkki siitä tyhjän ihmisen takia vuoden istunut jossain pömpelissä. Joo. Mäkin Alinka oli tuolla Narinkatorilla muutama vuosi sitten, kun mä katsoin sitä touhua, kun 150 000 ihmistä kävelee niin kuin päivässä sitä ohi, ja me siinä saarnataan ja soitetaan, ja kukaan ei pysynyt kuuntelemaan, niin se välillä tuntuu turhauttavalta, mutta jos siinä yksikin tulee... Se kaksi minuuttia ratkaisee, niin, että se niin, kävelee niin, sieltä. Niin. Niin. Siitä joku tulee siihen sitten meidän siihen kaverille lisäksi kuuntelemaan. Joo. Ja saattaa tehdä ratkaisun, niin sitten se on kannattanut jo. Kyllä. Joo, ja vaikka, siementä kylvämme. Niin, ja itsekin saa rohkaisua, vaikka kukaan muu tulisikaan niin siihen. Ja mä voin kertoa taas mun vanhassa vanhimmasta kaverista, ketä mä tiedän, niin, tai tunnen, niin Antti täyttää nyt Turun ex-kriminaan aikana täytti kai 94. Niin hän sai semmoista palautetta mun kautta, että Antti Saini oli ollut Keravan vankilassa pitämässä tilaisuutta 1988 vuonna. Niin sitten Kokkolassa joku kaveri, mä en muista hänen nimensä, se otti muhun yhteyttä. Että olisiko mulla Antin yhteystieto, että hän haluaisi kiittää, kun hän oli 88 Keravalla ja nyt 23 vuotta myöhemmin, 2011, hän tuli uskoon. Hmm. Että se niin kauan, yli 23 vuotta kesti itässä siemen. Niin mä annoin sitten Antin yhteistyötä, että tänäkin päivänä ehkä tämä saattaa olla kirjeenvaihdossa vielä. Eli niin, että ikinä se ei tyhjänä palaa, niin kuin sana sanoo, että aina kannattaa julistaa, astu esiin sopivana ja sopimattomana hetkenä. Mm. Joo. Ja siinä mä oon mestari siinä sopimattomassa hetkessä. Mm. Just. Kerro vielä jotain rukouselämästä. No mahtavia juttuja, niin rohkaisee kuulijoita. Kuunnelkaa, arvoisat kuulijat, mitä Mikillä on tänä asiaa. Rukouselämästä. Niin. Silloin kun mulle mun hengellinen äiti ja kaikki, jotka muut oli mun elämässä siinä hetkessä, kun oli tullut usko, niin opetti rukoilemaan, niin mä oon niin kuin kiitollinen heille siitä. Mä muistan, kun kotiin kerran, kun mä niin kuin olin kotona, niin puhuttiin ylistämistä ja rukoilemista. Ja mä arvostan niin kuin musiikkia ja ylistämistä tosi paljon. Se on niin kuin niin syvällinen juttu. Yksi päivä muuten kuulin sitä ylistämistä, kun sä ylistät Herraa, niin se vaikuttaa tervehdyttävästi sun kehoon. Ja sehän kyllä tosissaan vaikuttaa, että mun muista kerran, kun me rukoiltiin tuolla nuorten illassa Mikkelissä, niin ja rukoiltiin ja tehtiin kaikkea muutakin hengellistä, niin sitten lähdin illalla töihin siihen ovelle, niin se oli hyvä, kun mä menin siihen baaritiskille, semmoinen ovaalin muotoinen, ja siitä sisälle pääsee sitten henkilökunta tietenkin, tiedätte. Mä otin limpparia siinä, niin sitten kun asiakkaat nuokkuu siinä tälle tuoppien kanssa sitten siinä, niin kaksi kertaa tapahtui sellainen, että niiden katseet tuijottivat meikäläistä, niin kuin, että ne olisi nähnyt jonkun ilmestyksen. Mä menin vessaan, niin mä katsoin omia silmiä ja koko olemusta, että se oikeasti niin kuin loisi. Mm. Se rukous, se Jumalan läsnäolo, se vaikutti, niin kuin, että mä näytin oikeasti erinäköiselle. Ja tämä tapahtui niin kuin pari kertaa, mikä jäänyt mieleen. Että ne oli ihan sekaisin, mutta ne tajusivat, että vitsi, että mikä tuo. Saitko koskaan rukoilla heidän puolestaan? Ei, no kyllä mä siellä asiakkaiden puolesta rukoilin ja sitten tapahtui sellaista, että tosissaan, niin kuin tuossa alkuinkin sanoin, niin mulla oli avaimet sinne vapaaseurakuntaan, niin mä vein välillä niitä yöllä sitten sinne, mä laitoin ylistysmusiikkia soimaan, mä lauloin sitten siinä bändissäkin, niin mä lauloin niille sitten siellä ja ne kuuntelin siellä. No sä oot kans laulaja. Joo, mä oon laulana. Mm. On hienoa, että sä oot ollut tämmönen rohkea. Joo, se on. Se joku palo tuli siinä, että Herra alkoi käyttää. Sitten kun tapahtuu niitä asioita. Ja mä uskon, että kaikille tapahtuu ihmeellisiä asioita. Me ei tarvitse aina mennä tällä niin kuin vaan puhua, mutta rukous on tosi tärkeä, että sairaatte puolesta ollaan rukoiltu. Ne on parantunut, aina ei parane ja on ollut vaikka minkälaisia hetkiä elämässä, mutta tuo rukous on niin kuin tosi tärkeä juttu ollut. Ja yksi semmoinen merkittävä fyysinen juttu ja siis kaikki kunnia hänelle, jokainen me tiedetään, että ei tässä nyt puhuta mitenkään silleen, että joku on jotakin, vaan tämä mahdollisuus on niin kuin kaikille, jotka alkaa rukoilla ja etsiä Jumalaa. Ja tapahtuu niin, että Jumalan läsnäolo alkaa vaikuttaa sussa ja Herra alkaa käyttää sua, että rukous on kaiken A ja O, me tiedetään jokainen, niin poliisi, mä sanon miksi on poliisi, aina vakuuttavaa, kun sanot poliisi, vaikka tänä päivänä tietysti löytyy kaiken näköisiä, mutta hyvä ystävä Sami, poliisi, niin
oltiin tuolla yhdessä seurakunnassa silloin Espoossa, niin mentiin siihen rukouspalveluun Samin kanssa rukoille ihmisten puolesta. Siellä oli muitakin pareja, paretta aina rukoiltiin ihmisten puolesta. Niin sitten tuli yksi semmoinen henkilö, joka oli onnettomuudessa työpaikalla. Niin se oli vammautunut sillä tavalla, että muuten oli parantunut, mutta se silmä oli jäänyt sokeeksi. Ja luusiru oli painunut sitä hermoa ja lääkärit sanoi, että ei pysty parantaa. Hän oli Hämeenlinnasta kotoisin ja siellä oltiin jo rukoiltu hänen puolestaan, mutta hän koki, että pitää tulla Espooseen. Tuli Espooseen ja me Samin kanssa laittiin kädet tämän henkilön päälle ja me nähtiin, kun Jumalan voima tuli siihen, että se oli niin, konkreettista Jumalan voima. Otettiin kädet pois, niin pyhänkin jatkoi edelleenkin siinä. Seuraavana päivänä, mä en tuntenut häntä, mutta mä soitin hänelle ja hän huuti siellä puoliksi, että Mikki, arvaa mitä, no mitä. Mä näen tällä silmällä, että Jumala oli parantunut ja se tuli sitten myöhemmin käymään siellä seurakunnassa 300 ihmisen edessä todisti siitä, että hän sai sen näen. Että tämmöisiä tapahtuu tänäkin päivänä, näitä ei vaan kymppiuutisten kevennyksiä kuulua. Ei, kun ne siis valtaväestö niin. Pitää näitä meidän hihkuleiden huuhaa juttuna, että niin. Mullekin sanoi yksi kaveri, missä on näytöt. Siinähän näytös on vielä. Niin mutta kun mä haluan sanoa tuossa työssä, niin se mun kaveri kun parani tuossa. Muutama vuosi sitten ABC:llä, Marjahan ABC:llä Iisalmessa rukoiltiin syövän puolesta, kun oli mun syöpä ehtänyt pitkälle. Hän sanoi, että hän on valmis lähteä, että hän on uskossa, että paljon lusinut kaveri niin kuin minäkin, että hän on valmis lähteä rekolle vaan terveisiä. Niin se oli menossa maanantaina kuulemaan kuolemantuomioon, se oli torstai, niin kuin edellinen viikon torstai, kun rukoiltiin. Niin hän sanoi, että kyllä, jos joku haluaa todistaa, niin hän voi oma kannasta näyttää. Lääkäri totesi vaan, että ei täällä ole enää mitään. Sitten kun Reko oli sanonut, että kyllä hän tietää, miten tämä homma hoituu, että kaverin kanssa rukoiltiin, että Jeesus on hänet parantanut. Lääkäri todennut, että näitä nyt sattuu aina välillä, että näitä paranee itsekseen. Niin. Tuohon mä haluan sanoa, tuo niin kuin jotkut, ketkä ei ole uskossa vielä, niin ne ei pysty ymmärtämään. Mutta kun se on omakohtainen kokemus. Niin sä tietämällä tiedät, niin se kokemus, se on vaan niin syvä juttu. Että se on kova juttu. Se jos mullekin on, mä oon nähnyt tai kokenut itse, niin se säikäyttää, vaikka kuinka on uskossa, kun Jumala parantaa tai vapa. Kyllä. Sitä säikähtää. Se on aina niin kuin vähän, se on, tulee shokkina, kyllä. Vaikka se on hyvä shokki. Kyllä. Ei meinaa uskoa, että on totta. Niin, kyllä. Meissä on se omansa järki kuitenkin. Aina taistelee, että niin, voisi tämä olla totta. No tosiaan tästä, kun mä saan näitä luomisen puolesta, niin sekin on niin kuin, uskovillekin on vaikeaa ottaa se luominen tosissaan, mutta mun mielestä. Niin, moseksi eka kirja. Niin, mutta jos sä otat tosissaan 4 evankeliumia, niin pitäisi ottaa myös Pentateukki, eli 5 Mooseksen kirjaa tosissaan. Ja ensimmäinen niistä on Genesis luomiskertomus. Alussa Jumala loi taivaan ja maan. Kun sä lasket siitä sukupolvia Jeesuksesta taaksepäin, niin me saadaan muutamia tuhansia vuosia, alle 10 tonni. Niin 8 vuotta, 7 se näyttää äänimies. Niin, no 6-7 tuhatta vuotta. Että se on se luominen. Mutta sitten kato, kun tämä suuri illuusio, sitä evoluutio ja alkuräjähdykset, kun selitellään, kun ei haluta Jumalaa myöntää, niin on pakko keksiä jotain muuta tilalle. Sitten kun pitää faktana sitä, että hullu se, joka väittää, että tuhansia vuosia. Mutta kuitenkin arkeologiset löydökset ja kaiken maailman systeemit, mitä enemmän tutkitaan nykymenetelmilläkin, niin sopii siihen, että 2000 vuotta, 2500 vuotta ennen Jeesusta, eli 4500 vuotta sitten, on ollut maailmanlaajuinen vedenpaisumus. Joo. Kaikki käy siihen. Ja Jeesus itse todistaa tässä. Eikä Raamatusta 2000 vuotta yritetty etsiä, ei löydy ristiriitoja. Otetaan yksi Raamatun paikka ja kysytään, mitä Mikin siihen sanoo. Otetaan tästä. Siinä kun Raamatussa puhutaan siitä, että tulkaa minun tyköni kaikki työtä tekevät ja raskautetut, minä annan teille levoa. Ottakaa minun ikeeni, joka on sovelias ja kevyt. Mitä sä sanot tähän Raamatun paikkaan? Oletko saanut kokea työssä ja elämässä tämän toimivuutta? Toimiiko Raamatun lupaukset elämässä? Kyllä se vaan toimii, että niin kuin, mitä taakkoja. Minkälainen elämäntilanne sulla on. Meillä jokaisella on kuitenkin hyvin paljon kaikkea lommoa tullut ja vaikka mitä kärsimystä ja seurausta, milloin meitä kohtaa on tehty jotakin väärää ja väkivaltaa ja me ollaan mokailtu, niin kaiken voi antaa Jumalalle. Ja se toimii, kun me heitetään, näin mä ymmärrän ton kohdan omalta kohdaltani, että me voidaan heittää kaikki taakat hänen harteille ja se
se toimii konkreettisesti, että sä niinku luovut niistä omista ahdistuksista ja synneistä. Että se juttu on semmoinen, että Jumala antaa niinku pelastuksen lahjana. Se, siihen ei tarvitse mitään muuta, kun sä käännyt hänen puoleensa ja luovut siitä, niistä omista taakoista, mitä ikinä kenelläkin on. Ajattele, Jeesus haluaisi ottaa tämän 5,5-miljoonaisen kansan kaikki murheet, ja tämä, kun Pietari kirja sanoo, ja heittäkää kaikki murheenne hänen päälle, se hän pitää huolta. Niin. Tämä kansa tarvis, kun nämä kulkee täällä masentuneena edestä, väsyneenä vailla toivoa. Laajenna nyt vähän, kyllä nyt 7 miljardia kelpaa. Kyllä kelpaa, mutta niin. Puhutaan nyt radioiden tuota, kuuluvuusalueella. Tähän kuuluu Taimaassa ja Kanadassa asti. Totta kai. Mutta näin kuitenkin. Että mä muuten osaan hyvin Kanadaa. Niin, joo, Ranskaa, Englantia sekä. Ei ole Kanadaa. Okay. Saanko sanoa yhden ajatuksen, mikä tulee mieleen tästä, kun tuli usko, kun mä sanoin herralle, että miksei mulla ole semmoista rajua linnaa. Arvaa, saatko? Saan. Linnataustaa, että olisi hienoa, kun mulla olisi katsottu. Silloin mä oikeasti ajattelin näin, että eihän tällaista kehtaa kenellekään kertoa, joo. Että on niin liian pliisu. Aiko tulitte herra, ne ohjelmaan vai? No eikö, siis silloin kun mä tulin uskoon. Ah, niin. Ja herra sanoi, että hän perusteli, että miksi hän pelasti mut tämän hyvinvoinnin keskellä. Kun monet ajattelee, että pitää vähintään joutua linnaa tai jotakin, joo. Niin, että sit vasta kannattaa tulla, tai voi kehtaa tulla, tai tarvii tulla uskoon. Niin, mähän suunnittelin tämän oman elämän etukäteen. Niin, aivan. Jumala on sen suunnitellut, mutta Jumala suunnitteli niin, että hän antoi mulle mahdollisuuden tulla uskoon hyvinvoinnin keskellä. Ja sanot, kerro tätä tarinaa. Mä oon kertonut tätä narkkareille, onko se väärin sanoa? Ei ole. Narkomaaneille, ne on sama asia. Nisteille. Nekin on vielä kolmas ryhmä. Niin niille ja kaikille monille muillekin, ja ne on ottanut vastaan, koska Jumala haluaa näyttää tässä sen, että mä olin NS niin kuin hyvä ihminen. Niin. Eli sitten ne, jotka on tehnyt jotain, niin ne todella kaikki me tarvitaan tätä niin, samaa. Evankeliumi kuuluu niin, kaikille. Että mä en ollut mikään hyvä ihminen Jumalan mittapuun mukaan. Niin. Että mä olin menossa niin kuin kadotukseen. Niin, jos on sama, mitä sä oot tehnyt, jos sä et ota Jeesusta vastaan, niin kadotus. Amen. No niin, kiitos Miki Rahikainen, kyllä. Että oot ollut. Ja nyt sitten se kuuluisa syntisen rukous tähän loppuun. Tämä on ollut mielenkiintoinen tarina. Herra on varmasti sinun tarinasi kautta virvoittanut paljon kuulijoita. Ja Herra, virvoittakoon niin paljon sitä kuulijaa, että siellä tulisi osa ihmisistä kuulijoista tänään uskoon. Rukoile sinä, joka kuulit tämän ohjelman, niin mun perässä. Niin sanottu syntisen rukous. Saat synnit anteeksi. Ja Raamatussa sanotaan näin, että otollisella ajalla minä olen sinua kuullut ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Katso, nyt on otollinen aika, katso, nyt on pelastuksen päivä. Tänään on siellä kuulijoille mahdollisuus pelastua ja saada se, mikä Miki sai, rauhan ja ilo ja uuden elämän. Jeesus, tahdon tänään luovuttaa ehdoitta elämäni sinun käsiisi. Anna anteeksi minun syntini ja auta minua tänään, synnytä uudesti ylhäältä. Aamen. Ja sinä, joka rukoilit tämän mun perässä, saa Jeesuksen nimessä veressä julistaa sinun syntesi anteeksi. Saat kokea uudesti syntymisen ihmeen, ilon, rauhan ja elämäsi tulee täydellisesti muuttumaan. Aamen. Onko Mikillä latella vielä jotain loppu? Haluan vaan rohkaista kaikki, että käänny Jumalan puoleen ja tulee paljon iloa, tulee paljon ymmärrystä sen jälkeen, kun sä tuut uskoon. Helppoa se ei välttämättä aina ole. Että kompurointia tulee, mutta Jumala on uskollinen. Ja käänny siltikin Jumala puoleen, vaikka kuka sanoo, että sä oot mokana, että sä et kelpaa Jumala. Sä kelpaat semmoisena kuin on, mutta niin kuin Daavidkin, niin se murhas ja moni muukin on tehnyt täällä vaikka mitä. Mutta ei ole pieniä ja suuria syntejä, mutta kaikki kelpaa Jumala semmoisena kuin hän on. Aamen. Joo, aamen. X-Criminals. Voit lähettää ohjelman tekijöille palautetta sähköpostilla palaute@radioday.fi tai postilla osoitteella Radio Day kautta X-Criminals Mannerheimintie 105 00280 Helsinki. Kristityt yhdessä ry. Radio Dayn ystävä.
Edellä kuultiin ohjelma Ex Criminals, jonka tuotti Kristityt yhdessä ry.